Terve ja tervetuloa katsomaan video kommentoitumisen perusteista. Mä käytän tässä kohtaa Prusa Sizeria ja version 2.6.1. Sillä versiolla ei sinällään väliä muuta kuin sen kannalta, että jos tää on videon kauhean vanha, kun sä katsot tän, niin asiat on voinut vähän muuttua. Ihan vain tiedoksi. Eli tässä on meidän perusnäkymä Sizeriin. Eikä meillä on KVD-tulostin jossakin. Mun ajatukseni tällä videolla on, että sä teet verstaalla tai sitten itsenäisesti KVD-tulostimisen kanssa saanut ohjetta mukaan otettua sen siis käyttöön ja asennettua sen Prusa Sizeriin. Mulla täällä lukee Original Prusa Mark 4, mutta jos olet verstaalla, niin se on todennäköisesti Sovon 06 tai jokin muu. Riippuu vähän. Mä en nyt tulevaisuutta kuitenkaan näe. Eli perusasetuksia ekana, eikä hiiren vasenta, ja antoi raahaamalla, niin me voidaan pyöritellä tätä kameraa. Voidaan katsoa meidän KVD-mallia. Mä oon siis tuonut tänne valmiiksi tällaisen KVD-mallin, benchi, jota on käytetty alunperin toi benchmarkkauksen eikä testaamaan tulostimia. Nykyään tulostimet tulostaa aika hyvin, ja mun kokemuksen mukaan suurin osa bencheistä tulostuu moitteetta. Mutta esimerkiksi ensimmäinen tulostin, mitä mä tein, niin benchi ei tulostunut sen tulostimen elinaikana kertaakaan. Mä en vaan saanut sitä ikinä onnistumaan. Nykyään tässä on niin helppoa, että tuntuu, että onko benchissä edes mitään järkeä. Mutta se vaan kertoo siitä, että kuinka nopeasti KVD-tulostaminen on kehittynyt teknologiana. Okei. Eikä vasen hiiren näppäin ja voidaan pyöritellä. Oikea hiiren näppäin tai keskimmäinen näppäin voidaan liikuttaa ympäriinsä. Ja sitten rullalla me voidaan zoomata sisään ja ulos. Noin. Jos me halutaan liikuttaa tätä meidän KVD-tulostetta, eikä tässä näkyy alusta, minkälainen se tuo oman fyysisessä maailmassa, tai ottaa hiiren vasemmalla kiinni ja raahata, niin me voidaan liikuttaa sitä eri kohtiin. Mutta annetaan se olla tuossa keskellä, koska nyt mennään ihan perusteita. Se mitä meidän nyt pitää tehdä, niin meidän pitää valita meidän printeriasetukset, ja sen jälkeen klikata Slice Now. Tää printeriasetuksessa näkyy monta eri vaihtoehtoa, mutta jos haluat vaan mennä ihan ei mitään erikoista, ei haluta mitään nyt miettiä, että miten tämä ja miten tuo, ja sulla on aikaa, niin ota 0,1 tai tässä tapauksessa 0,10 mm detail tai jokin, joka on sitä lähellä. Esimerkiksi eri printtereillä siinä antaa eri vaihtoehtoja. Voi antaa 0,12, voi antaa 0, harvemmin näkee muuta kuin 0,1, mutta sinne päin kuitenkin. Sitten kun me ollaan valittu tuo, oletuksena me ei tarvitse vaihtaa filamenttia. Sen pitäisi tarjota antoi PLAlta, joka on yleisin filamentti. Mä oon vaihtanut itseni geneerinen PLA, joka on vähän eri asetuksilla. Ja tulostin on se, mikä on. Ja otan vaan Slice Now. Noin. Kone laski, minkälainen tuo meidän tuloste on. Teki siitä tarkemmat tiedot. Ja loi G-koodin, eikä ohjeet, miten tämä tulostetaan. Ja jos me zoomataan lähelle, me nähdään, että se on generoinut tähän rivi kerrallaan jokaisen rivin, mitä me tarvitaan, että me saadaan tulostettua tämä meidän pikkuinen veneemme. Ja nyt kun me ollaan tässä tilanteessa, niin se mitä meidän pitää tehdä on painaa Export G-code, jonka se antaa meille sen, että mihin me halutaan tallentaa se. Me tallentaa se johonkin ja that's it. Sen jälkeen G-koodi pitää siirtää tulostimeen. Tosi usein se siirretään tuolla USB-tikulla tai SD-kortilla. Nykyään yhä useammin langattomasti, mutta jotenkin se pitää siirtää tulostimeen ja sitten auttaa tulostusprosessi tulostimesta. Mutta siinä ihan perusteet, ihan minimainen perusteet. Et jos sä et muuta halua tästä videosta, niin nyt sä tiedät, miten sä saat tulostettua. Mutta loppuvideon ajan me käsitellään vähän yksityiskohtia. Ensimmäisenä yksityiskohtana
mitä nämä printer-settingit tarkoittaa? Nämä tarkoittaa sitä, että kuinka paksuja kerroksia me lähdetään tulostamaan. Tämä meidän tulostin on niin kutsuttu FDM-tulostin, eikä se sulattaa muovifilamenttia, eikä sitä muovilankaa, mikä on rullassa. Ja kerros kerrokselta pursottaa sitä meidän pedille, ja se on se, mitä me kutsutaan 3D-tulostamiseksi tässä kohtaa. Nämä millimetri paksuudet kertoo, että kuinka paksuja kerroksia me tehdään. Mitä ohuempaa, sitä tarkemmin yksityiskohdattua näkyviin, mutta sitä pidempään menee tulostamisessa. Mitä paksumpaa, sitä nopeammin me saadaan tulostettua, mutta sitä vähemmän yksityiskohtia. Otetaan vertailu. Otan 0,5 mm ja sen jälkeen otetaan 0,3 mm. Ero näiden kahden välillä on aika dramaattinen, vai mitä? Noin. Eli, mitä käytännön hyötyä tässä sitten on? Miksi kukaan haluaisi tulostaa pienemmällä tai isommalla? Pienemmällä tulostaminen tuo tosiaan yksityiskohtia, mennään sinne ihan justiin, mutta isommalla tulostaminen nopeuttaa meidän tulostusaikaa tosi paljon. 48 minuuttia, kun tuostetaan 0,03. Ja kannattaa katsoa esimerkiksi tässä katossa nyt näitä portaita, minkä tähän muodostuu. Kun taas jos vaihdetaan tuohon 0,05, tulostuspituus kasvaa 6 tuntiin 46 minuuttiin, mutta siitä tulee huomattavasti tasaisempi siitä katosta. Ja sama koskee tietenkin kaikkia muita yksityiskohtia. Eikä tulostustarkkuus on yksi isoimpia asioita, mitä me voidaan aloittavana säätää, ja se on yksi merkittävimpiä asioita. Toi ihan sen kohteen ulkonäön kannalta. Tietenkin verstausympäristössä meidän tulostusajat on yleensäkin tuppaamaan aika lyhyitä, jonka paksummat kerrokset on suositeltavia. Mutta jos tulostat kotona niin, ja haluat tehdä jotain tosi hienoa jälkeä, niin pienemmät kerrokset tekevät nätimpää jälkeä. Semmonen. Mä en viitti tässä videossa käydä enempää asiaa tästä läpi. Otan toinen video, missä käydään muita juttuja. Mutta näillä pitäisi päästä aika hyvin alkuun. Ja ei muuta kuin hyvää tulostamista ja katsellaan taas.